New hull breaches detected. If you are on passenger subdecks 10, 11, 13, 23, 25, or 37, for your own safety, please walk calmly to the nearest airlock before they are permanently sealed. Respond. I reached the bridge. Most of the crew were not so lucky. What is your current position? Headed to medical in an elevator. Seems to be working all right. It seems we collided with a massive vessel as we dropped out of hyperspace. One much larger than the Leopold. Not possible. The comm would have detected. It should have, but it did not. Our systems seem to be getting glitchier by the moment. So we can't trust anything mechanical? Big surprise. What about the other ship? Any survivors? What we've hit is no fleet ship. It is unlike anything I have ever seen before. No markings, it's old. It is a ghost ship, or rather should be. Sensors are picking up signs of life forms on board. Slimy hostile ones, by any chance? Have you already established contact? You could say that. That arm looks bad. I'm just spitballing here, but I propose we pull back, nuke the ghost ship, and get the hell out of here. It is not that simple. The ships are joined together. We might be able to shake our way loose, but I cannot raise Paxton and mainframe. I'm sorry, sir. Painkillers are in short supply at the moment. I hardly have enough for the casualties I have here. God knows how many more are out there. They're down there. Marlowe. Reslevin. Don't know how long they can hold out. Somebody, help them! Just try to rest. There's some things I need to do here. They will have to wait, Conrad. Didn't quite catch that. Must be losing our connection. Conrad. Disconnect. Joo, sitten päästään jatkamaan Alien Breedia. Siitä on pikkusen aikaa, kun tähän koski, joten... No niin. Pelimekaniikka on kaikille selvä. Mitä aseet tulee vissiin ollut uusia? Ei. Okei. Okay. Human Corpse. Katsotaan löytyykö sieltä yhtään mitään. Nothing of interest. Niinpä tietysti. Oli mut aika huvittavaa luettavaa toi muutamat kommentit, mitä mä saanut siellä YouTuben puolella, että siitä, kuinka hyvä ja huono mä voin olla jossain peleissä, niin hyvä vinkki teille kaikille, että näitä videoita todellakaan kannata ottaa kovin tosissaan missään nimessä. Ihan siitä syystä, että tää mikä näistä video niinku tarkoitus olla mikä demonstraatio huippukyvystä tai mistä loistavasta pelattavuudesta, vaan ihan vaan mieluummin laid-back-asenteella, kun otatte, niin näitä videoita jaksaa katsella varmasti enemmän. Eikä sitten semmoisella asenteella, että hampaat irvessä pitäisi juosta eteenpäin ja vetää vähän niinku flawless-suoritusta jokaisessa näissä tehtävässä kentässä, mikä peleissä tulee vastaan, niin se ei kumminkaan varmaan mukanavan agenda ole missään vaiheessa. Oho, katos. Elite Force-saavutus avattu. Nyt mä oon kyllä kovaa kavaa, kun mä semmosen sain. Hei! Lisää aivoyrkkejä. Jolla on 8 jalkaa ja 6 päätä. Loker. Jää, ei vissi katsota mitään lokeria. Ja pistin ton hiiren sensitive vähän pienemmäksi, joten tää mun kääntyminen on kyllä aika helvetin hidasta. No, ei se kai pala tähän pelattavuuteen. Pelattavuuteen juurikaan vaikuta. Mitäköhän? Ne pisti brightnessiinkin vähän enemmäksi, että jos toi mun Vegasi ei... olisi niin tumma näitä, tai renderoinnin jälkeen olisi niin tumma, mutta... Saa nyt nähdä, ottaako nämä mun säädöt yhtään mitä. Sit on kumminkin pikkusen aikaa, kun mä viimeksi tätä pelasin, ja tässä on tosiaan ainoastaan vaan 5 kenttää, joten tää pitäisi olla aika nopeaa pelattavaa kaiken puolin, jos nyt
pitäisi jonkun arvion sanoa, että paljon tästä menee aikaa, niin en kyllä saa heittää yhtään, koska pelin tekstien mukaan niin pitäisi olla kyseessä jokseenkin iso peli, siis kenttien suhteen, kentät on isoja. Eihän nyt määrä 5 varmaan nyt saada kovinkaan paljon, että onko se nyt iso vai pieni. Ainakin tekstin mukaan tässä pitäisi olla isoja kenttiä, kaikki 5. Se jää sitten nähtäväksi, että onko oikeasti näin. Olis mun nyt käyttää kyllä pistoolia, kun tässä on loputtomat kunit. Unohin täysin senkin asiaa. No, se tulee selästi. Ups. Noin mieluummin kannattaa pelata tätä peliä. Että ottaa noin iso törkit tuolla haulikolla tai assault rifflellä ja sitten shotgunilla nää loput. Nohohoho, ei ne oo mitään hätää. Pitäis saada vaan panoksia tohon. Hetkinen. Tossa on medikitti, tossa on joku, onko se stun grenade? Jää! Nyt mä kattelin ihan omia. Hetkinen. Miks mun heltti meni takaisin? No. Enpä tii. Hassu juttu. Ensimmäisessä tehtävässä me löydettiin yksi ainoa sikretti. Ja mä en luule, että se yksi on kumminkaan ainoa, joka siitä olisi varmaan löytynyt. Shot cannon! Se ei ole shotgun, vaan se on shot cannon. Siinä on ero. Suuri ero. Ups, nyt on toiseen hiireen mun nappula. Tää kaveri ainakaan yhtään missään paniikissa, jos ottaa rauhallisesti kaiken. Menepä painamaan sitä nappia mulle. Katsotaan mitä tuolla toisella puolella löytyy. Noni, päästä sisään. Kiitos. Unidentified life forms detected. Totta se tohtori pysyy toisella puolella. Nyt tulee kyllä vähän liikaa porukkaa. Hei, joka puolella. Hetkinen. Wow. Frag grenade. Väärä nappula. Area clear. Hyvä, että sieltä tulee automaattiin komento siihenkin. Siis, mitä helvetti? Mä käytän tästä niitä. Okei. Pitää nyt muistella näppäimet taas, kun on pelattu kaikkia muita pelejä. Darkemes-aiheista lähtien. Logi. Miten mä katon logeja? Täältäkö? En. Eihän mie muista enää. Tuo ainakin melee tuo kontrolli, sen mä tiedän. Tonne ei pääs. No ei se mitään väliä, mitään logia kumminkaan kukaan katsoo. Jos haluatte katsoa, niin pistäkää vaikka kommenttiin, niin mä teen ylimääräisen videon teille. Lähetän henkilökohtaisesti sen videon teille kaikille, jotka haluaa lukea logeja. Varmasti niin mielenkiintoista kyllä missään nimessä ole. Human corpse. No voi vitsi, kun teet tulee. Nööö. Minkäs vaikeus tässä opetus oikein oti? Veteraani. No se on kyllä ihan hyvä varmaan. Millään muulla ois pärjännytkään. Area clear. Saa nähdä kuinka paljon sekreteitä tästä tosiaan löytyy, vai löytyykö niitä ollenkaan? Viimeisessä kentässä varmaan jäi yksi ainakin. No niin, varmaan se yksi just. Kun mä pääsin sinne yhteen ova, joka on lukittu ja siinä olisi jonkun koodin tarvinnut pistää, niin siinä olisi varmaan joku sekretti ollut sen taustalla. Enpä tiedä. Se, joka tietää, voi kertoa mulle. Tai jolla tää peli on. Oli niin halpa ostaa tuossa Steamin kautta, niin mikä siinä? Vähän vaan ketuttaa se, että tossa mun viissä, tai niinku koneessa ei oo muutenkaan mitään capture cardia tai muuta semmoista, jolla pystyisi tallentamaan 5 noita videoita, koska on suurta mielenkiintoa tehdä siitä. Jonkinlaisia pätkiä. Just muuten tuli viille tilattua kanssa Monster Hunter 3 vai Dre, mikä onkaan. Niin, no siitä mä en varmasti kyllä mitään videota muutakaan tehnyt, koska sehän on helvetin pitkä roolipeli. Mutta näin yleisesti ottaen, niin olisi kiva nauhoittaa viitekin. Mut en taida
siihen kumminkaan ryhtyä. Ja ei, mä en halua sinne kommentteihin mitään fanboy, Xbox ja PS3 on parempi kommentteja. Se on ihan mielipideasia, että kuka tykkää mistäkin. Vaikka viin grafiikat eloista niinku millään suhteella, mutta onhan siinä se pelimekaniikka ja se pelityyli, niin se kiinnostaa minua kaikkein eniten. Vähän erilainen kuin muissa systeemeissä, vaikka nyt tosin nehän kehittää jotain tai kehitti jotain uusia systeemejä näille muille konsoleille. Wii-klooneja siis periaatteessa. Varmasti lisää niitäkin mielenkiintoa kyllä. Se on eri asia, saako ne samanlaista yleisöä PS3:lle, koska ne kaikki, jotka senkin gadgetin ostaa, niin nehän on varmaan...